Me ollaan nyt tultu tutustumaan semmoiseen 2012 hakattuun pienaukkoon tänne eräälle hoitotilallemme ja tilannehan siellä metsässä oli sellainen, että suhteellisen rehevälle kohteelle niin ruvettiin suunnittelemaan pienaukkoa, jotta voitaisiin välttää tämmöinen laajempi avohakkuu. Ja siellä metsässä oli semmoinen koivuryhmä, minkä alla kasvoi jonkin verran kuusia. Päätettiin, että tehdään se pienaukko sen ympärille. Hakkuu toteutettiin, sieltä lähti mukavasti puuta. Reunametsästä nyt muutama runko kaatui sitten seuraavaan myrskyyn. Muuten ympäröivä metsä säilyi ihan hyvin siinä sitten pystyssä. Ensimmäiset vuodet siellä kohteella maaperä on hyvin rehevä ja siellä on paljon hienoaineista hiesua seassa, kasvaa hyvin, mutta se aiheutti sen, että se otti hyvin paljon vadelmaa myös sitten tämä maapohja. Sehän tietysti estää sen, että sinne ei pääse uusia taimia syntymään ja siinä aika pitkään funtsittiin, että kuinkahan tälle käy nyt, mutta kokeilua tietysti päätettiin jatkaa, koska se oli tavoitteena ja vadelma ja heinät kuitenkin siinä ensimmäiset vuodet piti sitä alaa otteessaan. Kun nyt on muutamia kertoja tässä 10 vuoden aikana siellä vieraillut, niin siinä kuitenkin rupesi tapahtumaan sitten selvää merkkiä säästetyissä kuusissa. Ne lähti kasvuun, erittäin hyvään kasvuun ja se ala rupesi näyttää siltä, että se pikkuhiljaa niin kuin alkaa muuttaa muotoaan. Ja nyt sitten on viimeisinä vuosina pari kertaa siinä vieraillut, niin nyt on ihan selkeät merkit, että alahan on täyttynyt. Eli me ollaan saatu sinne tosi hyvin lehtipuuta, se on 2 metrin mitassa siellä ja ylittekin, ja siellä seassa kasvaa kuusia monessa koossa. Että osa totta kai nähdään, että ne on 10 vuotta hienosti kasvanut, eikä ne on ollut siellä metsässä jo, mutta siellä on myös runsaasti semmoista 0,5 metrin kuusen taimea, 0,5 metrin männyn taimea ja vähän kuivemmilla kohdilla. Eli uudistustulos on siinä erittäin hyvä. Ja sillain antaa luottoa, että homma toimii, kun malttaa hetken odottaa. Avohakkuvaiheet voidaan kyllä minimoida myös tämmöisellä käsittelyllä.